Liiga Without a Map podcast osa 17. Kaikki päättyy lopulta leville. Joidenkin mielestä jo aivan liian kauan tämä kaksikko on harhailut pitkin Pohjois-Amerikkaa tekemässä urheiluviihdettä jääkiekosta. Nyt he ovat toista kautta dominoimassa ja terrorisoimassa liigaa. Tämä on Liiga Without a Map podcast. No näinhän se totta tosiaan on. Tervetuloa jälleen mukaan. Studiossa Juho Manninen. Juhani Putkonen on lähetetty Suomen Lappiin tutkiman journalismin tehtäviin. Hänellä siellä mukanaan työelämään tutustumassa. Jyp, ei voida vielä legendasta puhua, mutta tuleva sellainen nuorukainen Severi Lahtinen. Viime viikolla koitettiin saada tänne puhelin yhteydellä pelaajia kiinni, ei saatu, huonoa menestystä oli silloin, mutta tällä kertaa olemme saaneet kerralla sekä hivkistä että tapparasta pelaajan nimenomaan ekspelaajan, nykyisen Seemoren asiantuntijan, Ari Vallinen ihan tänne studion asti. Tervetuloa Liikavan podcastiin, mitä äijälle nykyisellä. No kiitoksia äijälle nykyiseltä. <laughs> niin tota, aika paljon samassa hommissa, missä tässä nyt seitsemän vuotta on pyöritty, että et kiekkoura loppu, mutta ei loppunutkaan ja siellä pyöritään Maikkarilla Seemoressa ja Yritetään tuntea asiaa, että normikuviot jatkuvat edelleen. Ja kiitos onnittelusta kahden vuoden jatkosopimuksenkin, joten ei julkaistu. Julkaistaan varmaan hyvänä hetkenä, mutta tota, sekin on tuossa vähän niin kuin suullisesti ainakin sovittu. Niin tota, pitäisi jatkaa siellä vielä pari seuraavaa kautta. Niin, on, <tosio> onnittelut ja tosi hyvä, että toit tälleen niin kuin julki tämän, niin ne ei voi enää perua siitä. <tosio> Nyt ei voi perua enää. <tosio> Mutta onko palkka jo neuvoteltu, että, että tota, nyt ne voi kiristää sua sitten, että kun merit lupautuun tuolleen, niin tota... Ai niin, no leika taas pois vielä, että <tosio> vedättää vielä. Kyllä, kyllä. Niin se seitsemän vuotta, kun sä oot iskenyt niin sanotusti hokkarit naulaan. No joo, 16 oli, oli tota viimeinen kevät, kun, kevät loppu lyhyen, kun ei päästy kokoonkaan playoffeihin, mutta että silloin mä hyppäsin sitten tota kevääksi, silloin aikanaan ruudulle, ruutuhan oli silloin liikan koti, niin silloin sinne ja sillä tiellä ollaan edelleen, että vähän tuossa on vaihtunut teliaa välissä ja sitten maikkari, teliaa yhdistynyt ollaan maikkari, että sillä tiellä ollaan. No joo, nimittäin tuo aika menee, menee yllättävän nopeasti, koska mä muistan tämän, koska me silloin mietittiin monenmoisia yhteisiäkin juttuja ja silloin mietit sitä, että lähdetkö vielä Alsvenskaniin ans, pelaamaa pelaamaan ja tämmöisiä näin. Ja se tuntuu, ettei ei sitä olisi niin hirveän kauan, vaan niin se perkele aika menee hirveätä vauhtia eteenpäin. Ei sitä mihinkään pääse. Hei, nopeasti tässä näin. Kausi alkaa huipentua pikkuhiljaa. Tässä on enää neljä joukkuetta jäljellä ja näin. Sinun Aisa Parisi, hyvä ystäväsi Jantta Alki ollut tässä meillä nyt viime aikoina parinkin otteeseen vieraana ja Jantaltakin kyseltiin vähän, että mitä on niin ollut semmoisia asioita, mitkä on tästä kaudesta saat mennä ihan niin kuin runkosarjaan ja tonne, niin tota, ilmiöitä ja asioita liikan ympärillä, mitkä on jäänyt positiivisena mieleen. No kyllä mun mielestä toi, niin kuin toi pelin laatu, vaikka sitä, sitä no Twitterin on väärä paikka, siellä kaikki niin vihasia aina, mutta kumminkin on, on siitä ollut niin kuin paljon juttelua, että muualla pelataan parempaa lätkää ja en mä nyt tiedä, onko se niin paljon parempaa muualla, että meillä on Peli nopeutunut, peliin kuuluu trapit, peliin kuuluu hitaat lähdöt, siihen kuuluu nopeat, nopeat lähdöt, siihen kuuluu nopeat kääntämiset. Nykyisellä vielä niin kuin oikein hyökkäysaloite puolustaminen vähän niin kuin vasta karvaankin, että siellä ajetaan, ajetaan eteenpäin ja yritetään riistää kiekkoa. Kyllä mun mielestä toi pelin laatu menee koko ajan eteenpäin ja tietenkin junioreita kun sieltä hyppäilee aina esiin ja nyt tänä vuonna varsinainen maalivahteja, meillä on tullut tosi paljon hyviä, on meriläisistä taposia kumppaneita, mikä on, on, jatkolaan mikä on niin noussut tuolta tuntemattomuudesta niin aivan huippuveskareiksi, niin, niin kyllähän tämä liika kehittää pelaajia, sitten on paluu ne on tullut vähän aikaa sitten jo, mutta Lehterä Jori näyttää, että, et tota, et vaikka puhuttiin varmasti kauden, ennen kauden alkua, että miten liike ja miten motivatsioonit, niin ne voi varmaan lopettaa nekin puheet, että kyllä, Kyllähän me hienoa lätkää on, on koko kausi saatu nähdä. Että tietenkin toi iso kysymys liikan avaamisen suhteen on, mutta se ei ole niin yksinkertainen juttu, kun siellä liika lisenssit ostettu monella miljoonalla markalla ja eurolla ja kaikella, niin se on vähän hankala tilanne sitä lähteä purkaa, mutta toivottavasti siellä viisaat miehet jossain vaiheessa lyö, lyö päät yhteen ja saa sen avattua. Mutta se ei ole niin yksinkertainen homma, mutta tota, tietenkin se vähän tyhjennysmyynti siinä vähän latissa tunnelmaa ja oli kaikilla mökö, päällä vähän aikaa, mutta onneksi ei niitä nyt kukaan, enkä minäkään muistele tässä, vaikka siellä, siellä pikkusen käytiinkin. <hansi> niin positiivisia haettiin ja ei kuitenkin toinen <hansi> Mutta Aina <joo. hansi> puoli tyhjä lasi. <hansi> kyllä, kyllä. Mutta tota, joo, ja siis pakko nostaa tuossa, että Levi Meriläinen pelasi tuossa sitten huvikseen, <hansi> huvikseen, huvikseen mm. niin yhtäkkiä nhl vielä jo pari, pari, yötä sitten, niin tota, aikamoinen tarina. Ja Joo. Kyllä. kyllä ja kyllä siellä Ari beni Hillin maalivahti koulu, kyllä se vaan tuottaa, tuottaa sieltä, että hiotaan, hiotaan, sieltä timantista aika, aika, aika teräväkulmaisia jalokiviä, että kyllä tota, sinne on hyvä. Nyt katsotaan, mitä siellä, mitä siellä tapahtuu ensi vuonna sitten, hiotaanko siellä lisää. Joo, kär, kärpistä nyt ei varmaan kannata tässä vaiheessa sen no että se ei. kausi oli aika, aikamoinen tota, <laughs> fiaskojen summa, ikävä kyllä, mutta tota niin, niin, sitten taas pakko nostaa niin Porin ässät sunkin kanssa tässä, sitä on hehkutettu ja varmasti täysin aiheesta, niin sillä jos miettii, että viime kausi, siellä ollut, niin kuin se oli todella, tietenkin tuon koronan jälkeen, niin kaikki, niin tota, mutta se oli niin kuin ihan paskaa, kaikin puoli, sekä peli että yleensä oli hylännyt ja kaikkea, mutta nyt tänä vuonna, niin iso mäki täynnä jälleen ja näin. Niin tota, ja sitten vielä, että kun hienosti pystyvät semmoisella niin sanotulla pupijoukkueella pärjää, niin kyllähän tuommoinen aina, aina tuo sitä lisää tunnetta. Siis tuo ja, ja jotenkin se, että vaikkei siellä nyt ehkä tänä vuonna reaalisesti tukaan mestaruudesta, ehkä mitalleistakaan, niin, niin kyllä kumminkin se, että et ku, kuinka paljon niin saa yleisöä mukaan ja unohtuu vanhat, kun lyö kaikkensa likoon. Että mm. se se näki, että se joukkue niin pelaa toisilleen ja, ja tota, siellä laittiin joka, joka, ilta kaikki peli. Ei se tietenkään runkosarja on pitkä ja kyllä siellä tulee tolppalaukauksia ja ohipelejäkin, mutta et miten ne pistää niin itsensä likoon se joukkue, niin sillä pääsee jo aika pitkälle. Että, et tota, et kyllä oli kiva nähdä ja se iso mäki, se ei ole mikään helppo paikka pelata. Vaikka tuut nimekkälläkin joukkueella ja selkeänä ennakkosuosikkina, niin kun se yleisö on tollain takana. Ja, siellä hypitään kiekon eteen ja, ja tota purraan nilkasta ja, ja tota, taklataan loppuun asti, niin ei siellä, ei siellä kivaa pelata, pelata, pelata joukkueen. tai se on vielä se yleisö niin sillä takana, että se tuntuu vielä kovemmalta se taklaus suhun, kun se yleisö huutaa, kun sä kaadot sinne jälle sen taklauksen voimasta, niin tota, kyllä se on, se on, paha paikka. Ja hienoa, että asiat on tullut tollain takaisin ja toivottavasti toi nousukäyrä jatkuu ensi vuonna ja uskonkin, että jatkuu. Kyllä, kyllä ainakin kaikki puheet sen kauan jälkeen oli, oli semmoisia, että vaikka kausi oli just loppunut, niin siinä oli jo heti niinku Jesse jo ja sulla ja kumppaneilla niinku tulevaa, että, että, we're not done, we're not done. Tuota noi, seuraava kysymys on kaupallisessa yhteistyössä Hook ravintolan kanssa. Tunnetaan Ari sinutkin vahvana vi siipimiehenä, <laughs> eli tuota siipien ystävänä, niin tuota, kun Hook ravintolasta tunnetusti saa myöskin sitten niinku purkereita ja ripsejä, jotka tuli mulle itse asiassa vähän tuommoisena yllärinä, koska mä oon aina pitänyt sitä ihan puhtaasti tuommoisena siipiravintolana, niin miten jos äijä lähtee tästä nyt niinku syömään, tai niinku vaikka kotiin, jos et ole selostusvuorossa ja pistät siitä Jantta Alkion selostamaan ja Pesosen Jannen tai Nikki Beckströmin sinne asiaa tuntemaan ja itselle sitten tilaat huukista ruokaa, niin onko aina siivet onko medium hotti vai sitten tota, niin lähteekö välillä burgeria ja ripsejä? kyllä mä huukissa on ripsejä syönyt, mitkä on hyviä mutta kyllä se aika lailla, kun mä meen ravintolaan, missä saa niin kuin oikeita hyviä jenkkisiipiä, niin kyllä se, kyllä se yleensä tota, on se siipihomma ja minä ne joskus ehkä leikittelee hotilla, mutta tota, paras kastikin on semmoinen, joka polttaa mennessä ja tullessa, että et, tota, kyllä sen tuntee sitten, mutta kyllä se yleensä siipiinana taittuu, tuo, tuo mun homma, mutta se pitää sanoa, että en tiedä käyttääkö hän nykyään, onkohan siellä huukissa jopa, onko siellä hänksin kastikkeita, mutta, mutta tota, siinä semmoinen parpakyö miksi, mikä aikana, mä en tiedä, onko se Hanksillä poistunut, parpakyö, missä oli tai siipikastike niin samassa, niin se oli ihan mielettömän hyvä, Et mä en tiedä saako hän sitä enää mistään, mutta se oli, se oli mielettömän hyvä, niin se sopi ripsiin. Eli jos vaikka kotona teette joskus ripsiä tai käytte hakeen, lisäkkää vähän siipiä kastiketta siihen barbecueen sekana. Pikku kiva potku siihen myös niin kuin tota ripsiinkin, niin suosittelen kyllä. Siis tuossa, niin kun Ari kertoi, niin pari kertaa joutuu <coughs> vähän niin kuolaa pyyhkästä samalla sekä itse kuuntelijana että sitten tota selostaja itse. Sitähän voi aina huukissa voi kysyä, ottaa ripsit siihen ja antakaa pikkusen tuohon kastiketta sivuun, siipikastiketta, niin sekoitelkaa siitä siihen päälle, niin toimii. Ai että, ai että. Ja käykää osallistumassa myöskin NHL Instagramissa ja Huki Instagramissa on tämmöinen arvonta. Sieltä voi voittaa Kaapo Kakoon, Patrick Lainen tai Alexander Parkovin tuommoisen Huk pelipaidan, missä on tota heidän nimmarit sitten, niin ai että semmoinen. Ja sitten syömään sinne kaupallinen tiedote ja yhteistyö. Tämmöinen ärpäkkä nyt päättyy tässä ja jatketaan uusiin aiheisiin. Eli tota, minä joudun nyt lunttaamaan hieman tässä. Eli oh, niin, Käy nyt pikkusen semmoistakin läpi, kun sä oot tosiaan tunnetusti kuuden Suomen mestaruuden mies ja siihen yksi ruottin ja sitten pari bronssia on käynyt sama kuin Ilkka Mikkolalle kertaalle, että joutu kerran bronssipeliin, niin sulla parikin kertaa, niin tuota, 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 mennään vähän tähän. Me viime vuonnakin, kun olit meillä vieraana, niin me vähän käytiin läpi näitä, että mikä se niin keväällä ja kerroit sen tarinan, kun teillä oli yhtenä vuonna se kärppäjoukkue oli niin dominoiva, että uskalsi välillä käydä vähän Bumen kanssa pyörähtään <gülä> bubissakin ja tämmöistä näin, mutta mitä muistuu nyt äkkiseltään niinku äkkiseltä mieleen semmoisia niinku, tota loistavia muistoja playoffeista? No mä en tiedä kerronko viimeksi, mutta sama, sama kerta taas viimeksi puhua siitä, kun lähdettiin Tappara, voitettiin puolen vieressä, lähdettiin Tappara sitten pääsi se viettoon, eli näitä aikoja eli silloin 2005 lokauttina, kun Bumen kanssa oltiin. Pumnerin kanssa pakkiporana silloin kärpissä, niin tosiaan sinne Tapparan koneeseen Oulusta ja mentiin pariksi päivää huutaa Tampereella sitten takaisin ja lukon kimppuun. Niin taas kun lukko voitettiin välirissä 3-0, sillä oli paras viidessä systeemi, niin lähdettiin sitten jätkien kanssa siitä. Oli viikonloppu taas vapaa, niin käytiin vähän moottorikelkkailee. Ja sitten kun siellä lauantaina käytiin pitkin kiiminkiä, painaan kiimingin mettiä siellä ja semmoinen varmaan 5-60 saa yhtenä päivänä, niin oli niin muuten paikat kipeä, kun maanantaina meni jälleen. En, en kehannut. Kojo Jalloselle sanoi, että en pysty jäälle tulemaan, kun sattuu niinku ihan joka paikassa. Voinko ottaa välipäivän, kun on käynyt vähän tässä ennen finaaleja ja kelkkailemassa tuolla hangessa. Niin tota, se oli ehkä vähän virhe siinä kohtaa, mutta kyllä ne onneksi palautu, kun saatiin viikko siinä reenalla ja vähän venytellä, niin palautui sitten kädet ja hartiat ja niskat. Niin tota, ei ole enää kipeä, kun finaalit on joka, kerta vastaan, mutta kyllähän siellä paljon on kaiken näköistä tapahtunut, mutta tuommoiset tulee ekana mieleen kyllä, Et on siinä... Nyt oli paljon, kun tässä välikko on, pitkä välikko oli esimerkiksi IFKlla tapparaa vielä pitäisi olla sitten Ilves sillä tuossa, kun pääsee taas kolmanne peli pelaa, niin siinähän jo oli. Vähän vitsailtiin Twitterin puolella, että onko jätkä käynyt levillä tässä välissä, niin, niin, kyllä siellä melkein me, me silloin aikanaan käytiin tekemään kaiken näköisiä. Totta kai, vapaa päivä pitää käyttää hyödykseen, ei siellä voi neljän siellä siellä olla vaan ja, ja, pitää peliä mielessä, se tulee, tulee tukkonen pääsen jälkeen, pitää vähän tuulettaa. No se on justi näin, justi näin. Tuota noin. Sitten tosiaan niin kuin tuossa alkujuonnossa sanoin, niin Putkonen on lähetetty Aisaparinsa kanssa, eli tämmöisen niin sanotun <gülä> oppipojan kanssa tuonne Suomen Lappiin, missä kaikki mestarijoukkueet ja tänäkin vuonna muun muassa Kärpät ja Jyp ja oliko jotain muitakin joukkueita on jo käyneet, eli Levillä huuhtomassa pettymyksen tuskat ja sitten siellä ne hurmokset, oot päässyt sinäkin niin juhlistamaan joku kerta, niin niin, otetaan kohta yhteys tuonne Leville, niin, mutta sitä ennen saat Ari kertoa. Sulla varmasti hyviä muistoja Leviltä. No en muista oikein mitään, yhdestäkään Levi. Ei vaan, hyviä muistoja on aika paljon totta kai. Liittyy siihen, että on kannunkaan päästy siellä käväseen, mutta että öö, mä oon ollut siellä varmaan, mitähän siellä on varmaan, no lähemmäs kymmenen kertaa mä Levillä käynyt ja, ja tota, Mä oon kolme laskua päässyt laskeli yhtenä päivänä, siellä vietettyjä aikoja varmaan kolmesta neljään viikkoa, niin mä oon yhden kerran käynyt mäessä, kun jätkä pakotti yksi, olikohan se, itse taisi olla just semmoinen vuosi, kun itse en ollut kärppien joukkoissa voittamassa mestaruutta, olikohan silloin jossain ulkomailla pelaamassa ja olin Tampereella ja jätkillä semmoinen sitten idea, että nyt pitää arska saada Leville juhlistaa heidän mestaruutta, koska niin kova DJ ja niin kova seuramies, niin soittivat, että, että aika vähän lähtee porukkaa leville tässä niin kauan Oulussa on jo huudettu, että lähdekö sakkorahoilla, joukkueen sakkorahoilla hen mukaan leville, niin totta kai, aina kun ilmainen reissu, reissu tulee junajoudun, junajoudun maksaan Tampereelta Ouluun silloin, mutta että sitten hyppäsin jätkien pussia ja lähdettiin vähän käymään, ja silloin jätkä perhänä pakotti mut mäkeen sitten, että niin käytiin kolme laskua lasketaan, aika paljon, onko se tuikku vai mikä siellä korkeammalla juu, sitten on, juu. se meni aika lailla se aika kyllä siellä sitten, että, että hissillä päästiin ylös ja sitten siinä tuikkuu heti vähän juhlistaa äijien mestaruutta ja taas kolme laskua tosissaan tulla. Ja on se semmoinenkin levereissä, kun päästiin olympialaisten aikaa, käytiin pikkuporukalla, ei nimiä tietenkään tässä kohtaa viitsi sanoa, mutta itteni pistän alttiiksi, mutta käytiin silloin, tota, kun oli torin olympialaiset, käytiin levillä, oli viikonloppuvapaa vapaa olympiatauko peleistä, niin käytiin vähän pyörähtää ja siellä sitten semmoinen, että siinä vähän totta kai saunottiin päivää ja lähdettiin illalla sitten hullu Hulluporo Areenalle, siellä oli varmaan joku keikka ja mentiin sitä kattoon. mä en ollut kumminkaan silloin vielä hirveän montaa kertaa levillä käynyt. Mä muistin vaan, että nyt kun me tullaan tästä Areenalta pihalle, niin meidän kämppään pääsee vaan sillä että ovesta pihalle, kaksi käännöstä vasemmalla ja ollaan siinä kämpällä. Eli ei ole, ei ole hirveän paha hirveämpää hommaa. Sitten me siellä pari-kolme tuntia huudettiin ja sitten jossain vaiheessa me vahdettiinkin tota sinne vanhan hulluporon puolelle, sinne puuppiin. Ja sitten mä pääsin sieltä pihalle, että nyt mä lähden nukkuun nukkuu sinne jossain kohtaa. no nyt vaan ulos ovesta ja vasemmalla ja vasemmalla. Ja mä niin silmäkkiin ja automaattisesti menin, kun mä olin sen päättänyt, että me mennään. Ja mä olin siellä kaulaa myöten lumihangessa jossain. <coughs> Rämmin sieltä pois sitten ja... Sitten mä pääsin, se meni varmaan siihen koko, koko juttuun, meni puoli tuntia, että mä yleensä kävin pikkusen käveleen siellä keskellä lumihankkeen ja sitten pääsin siihen takaisin siihen vanhan hullupuoren eteen, että mun on pakko tilata taakse. Mä en tiedä yhtään, missä mä en muista osoitetta, mikä meidän mökkien osoite on. Ja sitten mä tilasin taksin siihen ja taksi tuli eteen. Mä sanoin sille osoitteen, että tämmöinen osoite, että missä, kun ei silloin, siinä aikaa 2006 ollut vielä navigaattoreita puhelimissa, niin ei pystynyt itse niin tämmöiset, ei varmaan noin kaikki, jonne ei muista, että semmoinenkin aika oli, kun ei ollut, ei ollut Google Mapsia tuossa puhelimessa, niin, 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 en pystynyt itse niin kuin hakemaan. otin taksin siihen pihan, mä, että heitä mutta tämmöiseen osoitteeseen, niin se kaveri näytti vaan, että se on mökin seinän, mikä näkyy tuossa 16 metrin päässä, että se on teidän mökki. Mä sanoin, että asia kunnossa maksoin 7,90 lähtömaksun sille ja se lähti pois se taksi ja mä käppäin ja sit siihen. Löysin mökkiä. alkoholilla ei ole osuutta asiaa, <tuh> oli vaan niin hauskaa. <tuh> Joo, kyllä näitä tarinoita löytyy. Itse kultakin löytyy näitä, näitä tarinoita, kun on se että taksi on tullut, on sitten oltu ulkomailla tai, tai sitten Levillä, joka on nyt on tavallaan vähän niin kuin ulkomaat sekin. Ja se on sokkelainen paikka, se on sokkelainen paikka. <tuh> on, on. on, on. on, on. Tuota, kerro, yritä avata vähän sen kuulijoille sitä, kun lätkäjoukkuehan on, se on, sitä puhutaan aina, että se on perhe ja, ja, muuta, niin sitten kun se kausi päättyy, vaikka tässä nyt vielä on kausi ja mennään kohta noihin play-sarjoihin, näihin ja puhutaan niin sanotusti vakavasti jääkiekostakin, mutta tuota, niin mennään nyt, kun meillä on tämä Levi-teema tässä ja meillä on siellä tutkiva journalismin yksikkö paikalla, niin, niin, niin tuota, se päättäjäiset, kun tulee ja, ja kausi niin sanotusti nollataan, niin tuota... Mitä siellä niinku sitten mä tiedän, että siinä sit niinku vähän otetaan ilolientä ja, ja näin, mutta yritä avata vähän, että mitä siellä niinku tapahtuu? Onko se niinku sitä, että vuorotelle siellä otetaan se kaksi jätkää juttelee ja kehuu toisia ja, ja tota, läpsii selkään vai otetaanko siellä, niinku, tiedätkö, puretaan nyt, että perkele tuo jäi vaivaa. Mikä se on vai onko se vaan niinku sitä, että juo viinaa ja ölistä? No ei kyllä varmaan kombinaatio tätä kaikkea. Että kyllä mä muistan että siinä on, kun oli mun viimeinen vuosi Kärpissä se ö, kausi 13-14, olikohan näin, ei kun 14-15, niin kyllä muistamme pyörällä Mikankaan siinä, Spedellä oli soppari jatkuvia Kärpissä, totta kai, ja mä olen KK, se oli tullut ilmi siinä, että mä lähden KK niin Kyllä me ihan rehellisesti itkettiin siinä ja halattiin ja tunte, tunteellinen tila oli. Okei, oltiin mestaruus voitettu ja kaksi vuotta putkea ja, ja tota, hienosti kaudet mennyt, mutta niin hyviä siteitä tulee joinkin pelaajia ja ystävyyssuhteita tulee, niin kyllä siinä ihan kyynelet väännettiin, että harmi, että joudutaan nyt pelaamaan vastakkain, vaikka kaverina totta kai pysytään ja nähdään nyt, nähdään nyt tota, nytkin tuolla sitten perjantaina, eli tämä tulee ulos huomenna, eli, Juu, äh. eli tänään, tänään, kun te kuuntelette, niin siellä, siellä ämyrien toisessa päässä, niin tänään nähdään Sperenkaa tuolla sitten Tampereella pelin jälkeen ja käydään syöpöttelemässä, mutta että tuommoisia kaverisuhteita, niin kuin ne kumminkin, saat päivittäin niiden niin kanssa yhdessä ja siellä välillä huudetaan toisille ja sitten halaillaan ja juhlitaan yhteisiä hyviä suorituksia ja, ja näin, niin kyllä sitä aika kova side syntyy, niin kyllä niitä puretaan siellä ja siellä käydään, siellä käydään, kyllä aika paljon, mä muistan yksikin ilta, me istuttiin vaan niin siellä mökissä, meitä oli varmaan siinä 15 jätkää yhden, yhden niin kuin pöydän ääressä siellä mökissä ja kuunneltiin kaikkien joukkueiden maalilauluja ja, ja fiilisteltiin niin kuin muidenkin joukkueiden niitä biisejä, mitä on tehty ja kun ne tekee maalin, niin minkälaisia tunteita se herättää ja olisi niin kuin, kyllä siellä käydään niin kuin paljon erilaisia juttuja läpi ja, ja, tota, ja, varmasti se kauttakin vedetään, vedetään yhteen. Ja, ja tota, Ehkä eniten kumminkin silloin kärppien katsottiin kumminkin sitä kärppien mahdollisella silloin, mutta kyllä siinä muitakin biisejä käytiin kyllä läpi. vanhoja, vanhoja sketsejäkin muisteltiin jostain TV-sarjosta kyllä siellä ja kerrottiin, juttuja, kerrottiin juttuja sitten, yhdessä naurettiin. Ja, ja on totta kai kuulu isosti asiaa. No kyllä, kyllä. Näillä sanoilla voidaankin ottaa tässä vaiheessa puhelu tuonne Levin suuntaan. Ari Mattilan polttia hitsa.! <coughs> klassikalla sisään, klassikalla sisään. Eli kuuleeko Levi? Levi kuulee, Levi te kuulee. Kaappas, kaappas, kaappas. Minä tuossa jo kuuntelijoille kerroinkin, että olemme lähettäneet Juhani Putkosen sinne, missä kaikkien liigajoukkueiden kauden huolet ja murheet ja voiton hurmos huipentuu. Eli Leville. Minkälaista siellä on, Juhani, ollut, ollut totta, niin, tutkia tätä journalistista sisältöä? Eli onko no, näkynyt siis, liika, No siis yksi on tuossa ihan niin kuin sanotaan, ihan tuossa vieressä on yksi liika Täytyy sanoa se, että, et ei ole hirmu paljon nähty liika pelaaja. Mehän ollaan siis sporttilomalla, että me ollaan käyty tuossa tota, Paljon me käytiin Se oliko se viitoinen vaan? Me käytiin viisi kilsaa vetää pertsaa tänä aamulla ja tota, ei mitään siis hyvä meidinkin, mutta kysymykseen vastaten, niin ei ole hirveästi näkynyt, paitsi tuossa ystäväni. Joo, eli siellä tosiaan, kuten kuulijoille kerroin myös, niin siellä on siis työelämään tutustumassa, eli tettiä mm -hmm. suorittamassa tämmöiseen tutkivan journalismin työhön Severi Lahtinen Jypistä. Tervetuloa sinullekin meidän ohjelmaan jälleen kerran. No niin, kiitos, kiitos. Kiva tulla tän. Miten se, Minun on pakko nyt tässä vaiheessa kysästä, että kun sä nyt oot päässyt seuraamaan tuommoisen tutkiva journalismin äärimmäisen syvänpään syvän niin tämmöisen ammattilaisen toimia saanut siinä tiistaista asti seurata siellä niin, niin sanotusti siellä syvässä päässä, niin kuin tota sanotaan, niin tota, miltä se on niin näyttänyt? No siis on, on ollut kyllä hauska, hauska seurata ja tuota, hyvin, hyvin Juhani tuota, hoitanut tuossa, että sanotaanko, että kyllä kyllä on joka kulma nuuhkittu, nuuhkittu, niin sanotusti, että tuota, hienosti, hienosti hoitaa täälläkin työasioita. Tuota, on ollut kiva katsoa. Miten, otko pystynyt omaksumaan tämmöisiä, että jos nyt mietitään, että sitten kun se lätkäura sullakin jossain vaiheessa loppuu, niin tota, että ootko niin omaksunut jo nyt sitten tämmöisiä, että sitten voidaan ruveta Ari Valliiniksi <laughs> uran jälkeen? No siis todellakin, todellakin. En tiedä, riittääkö, riittääkö rahkeet niin, niin pitkälle, mutta olisi tota, kiva kyllä kiinnostaa ehdottomasti. No, Juhani, pakko kysyä nyt sit sinulta, että miltä se tämmöisen niin sanotun oppipojan, kun tuommoisella opiskelumatkalla ollaan, niin toiminta siellä näyttänyt. Onko mies omaksunut? Onko tuommoinen nopea oppima? No kuunteleppa tämä. Elikkä tota, nokkohan siitä aukesi, mutta tota, niin, siis on, on erittäin hyvä ja siis korostan edelleen, että me ollaan kuin niinku sporttilomalla täällä, että tota, ja jos Seve on niin kuin, oppinut multa jotain, niin mä kyllä opin kanssa, niin kuin, ammattiurheilta sen, että on ollut kyllä kiva niin kuin, nähdä se, että vaikka me ollaan Levillä ja täällä oli eilen Deflon Brothersia ja, ja kaikkea tuommoista, niin kuitenkin pari kaljaa ja sitten niin kuin, treenata. Treenata, että kyllä niin kuin, sanotaan, että iso kiitos vaan tuonne tuota, vaikka Zero Pointin jätkille, että laittoi meille sukset tänään kuntoon ja käytiin vetää se vitonen tuossa, niin pertsaa vedettiin ihan tota, niin, tasuria periaatteessa koko vitonen, niin mä voin sanoa, että nyt ei todellakin kato sitä koko ajatusta kysymyksestä, mutta Severi Lahti on ensi vuonna valmis. 40 pistet. nyt voi jo sanoa. Nyt voi jo sanoa. No, totani, pakko, pakko, kysyä Seveltä vielä tämä, että kun sä olit tuossa, kun Jy, Jypin kausi tunnetusti loppui jo vähän aikaa sitten ja olit tekemässä tätä päättäjäisreissua sinne Leville. Eli tämä on just se paikka, mihin, mihin niin kuin sanoin tuossa, niin kaikki joukkueet sen kautensa sitten niin kuin, huipentaa, niin tota, miten tämä teidän reissu on nyt, kun sä olleet tutkivana journalistina siellä Levillä, niin miten eroaa siitä päätäjäsreissusta? Joo, siis tota, no ne päätäjäsreissut, ne on sitten vähän, on vähän toisenlaisia, että tota, siellä sitten niinku niin sanotusti nollataan kausia, tota, ollaan joka ilta pilkkuvasti baarissa, mutta tota, tota niin kuin Juhanikin sanoi, että nyt ollaan vähän vähän erilaisen lomalla ja tuota, ollaan joka, päivä käyty vähän sporttaamassa. Tuota, tänään tänä illalla ollaan itse asiassa pilkillekin vielä lähdössä, että et, et kyllä tässä on niin kaikki ohjelma, ohjelma järjestetty, vähän erilainen reissu. Kuulostaa hyvältä, kuulostaa hyvältä. Hei, mennään vähän tuohon Jypin mestaruus, <laughs> mestaruusjuhliin, eli päättäjä, <laughs> päättäjäisiin. Nyt, <laughs> no, Anteeksi, mestaruusjuhlat. Mest... Niistä on hetki aikaa, toivottavasti se velki, joskus tulossa, mutta tuota, yeah. eli päättäjäisiä, niin onko mitään hauskaa tarinaa, tarinaa? Tuliko tehtyä jotain jäyniä, jäyniä niin coachille tai pelaajille tai jotain? ei varmaan coachit ole kyllä siellä No kyllä, Kärpillä oli, mutta eri... Oliiko? No oli, oli. Levillä ne oli nekin, mutta tuota, eri Juha, Kuule, eri pitää, eri tolla pitää päästä irti tuosta kärpistä. Sä oot niinku ihan kärppä. Joo. <laughs> Kärppänä paikalla. no mutta tota, siis niin, kerro joku hyvä tarina joo, niin. mest mestaruusjuhlista, <h��ikana> mestaruusjuhlista. Eli Mä en pääse myöskään irti tuosta mestaruusjuhlan sanasta näköjään. Joo, <hivä> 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 ja meillä ei ollut, meillä itse kyllä mukana, mutta oikein se oli kyllä kärpillä oli ja ne oli, oli itse samaan aikaan täällä kuin me. Mutta tota, ei kyllä tule mitään niinku, se, ei me ei ehkä käynyt mitään sellaista. Ei niin tuu mitään sille. mieleen, eli otte tosiaan niin, nollannut. Niin, että ei, <laughs> niin kuin, joo, ei tuu muuta mieleen kuin itse. Kuka oli MVP? Petmanin Mikko. No sieltä Ali tuli hoik. heti nimi. Ali Ali oli, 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 huik. Paljon tota, no ei varmaan rahasta puhuta, mutta menikö, ka, niin kuin menikö sakko, koska sakkokassallahan nämä monesti, niinku, eikö niin, että rahoitetaan. Jaa. Menikö, riittikö sakkokassa teidän levinreissu? No sanotaanko näin, että se meni ehkä tokan päivän jälkeen se yli, mutta tota, mut, mut. onneksi sitten kaikilla oli sen verran omaakin rahaa mukana, niin selvittiin. Mut. Ehkä itse tulee reisut sen muista, niin kolme yötä niin nukuin ja sammutuspeit oli tyynynä. Ja siitä sitten joka hamu heräiltiin ja lähdettiin aina päivään. Oli kyllä hauska reissu sekin. No kyllä vaan. Hei, mennään no. vielä tähän. Niin tota, Ensin ensi, kysyn teiltä, vielä siitä teidän reissusta, mä kattelin tuolta Instagramin puolelta, että siellä oli pojat pelipaidat päällä rinteessä, eli Juhanilla Pekka Jormakan paita eilen päällä, hienosti jukureita, Kyllä. edelleen pysty ylpeänä kantamaan. Ja sitten Sevellä niin Mikko Rane rantasi, niin ensinnäkin Seve, niin onko Rane sun niin suosikkipelaaja? Ensinnäkin ei ollut Raneen paita, kerro. Joo, siis mäkin, mäki tulin, tulta, kaikki tuli mulle rinteessä sanoa, että, että, onpa siistiä, että mäkin on, niin paita päällä, Mä olisin, että älkää nyt hämmentäkö noin paljon, että mulla on <coughs> Raden paita. Se oli mäkkinnon nimmarilla. <coughs> <coughs> Joo, niin tota, okay. mä siis luin koko ajan, että mulla on Raden paita päälle. Sit mä olin muille, että älkää nyt sekoittako, että mä noin juuri sanoin, että mulla on Raden paita. Kaikki tuli, että vitsi, <coughs> että, vitsi <coughs> on siistiä McKinnon, niin koko ajan mulla on, että voi <coughs> päällä. Siis sen paidalla. Niin, no, mutta eilen sä sanoit Juhani mulle, että se on kyllä paita mutta... Joo, katsokaa, kun mäkin oon mutta se oli mäkin. <laughs> mutta sä, et sä katsonut sitä kuvaa? No, en mä mitään kuvaa ole katsonut. juon juonsit sisälle. Että... No, mä valehtelen. Tässä kai sä nyt oot ymmärtänyt, että mä valehtelen tässä ihan jatkuvasti. <laughs> Totka, totta, mutta siis joo, mulla oli Pekka Jormakka eilen. You could it, never Ni... forget. Ja, se, Tata, Sepolla oli mäkin sinun. No, aivan, aivan. No niin, no, mutta sitten tuo kysymys vähän vesitty siinä. Eli Rane, niin. on, no mutta siis onko Rane sun lempipelaaja, jos mennään tuonne niin kuin huippupelaajiin? Ja, no se yksi ehkä, ei mun, yhtä yksittäistä enää, kun Datsukka on pistänyt luistuvan naulaan, mutta tota, on kyllä tosi hyvä pelaa tykkää. No niin, sitten mennään tähän nyt, että onko, onko tänä, tämän päivän asuste, kun lähdetään tuonne niin sanotusti edustamaan, rinteeseen Jaa. tai hiihtoladulle ihan sama minne, Jaa. niin tota, onko, onko noita pelipaitoja useampia siellä? Koska mä muistelisin, Juhani, että sulla on tämmöinen konsepti ollut yleensä näillä levireissuilla, että siellä on niin, niin tota, millä paidoilla lähdetään tänään, tänään tota niin, niin sanotusti kesyttämäänkin? Muistat ihan oikein, meillä on aina mukana eri paidat. ja mulla on tänään siis Lahtinen 95.9 Jyp, Onko radiokanavan mainos tuo numero? Oh, eikö ole? Oh, jaa. joo. Joo, joo. Vanha kunno. Mutta mä en tiedä, mitä Seppo lähtee. Kataan se kapani. Onko paita? Ai. Mä, mä vähän mietin, että se Onko, onko sulla semmoisia tuota, niin taipumuksia, että jossain vaiheessa iltaa lähtee niinku paitaa pois päältä, kuin bilet? <lain> no, katsotaan, katsotaan. <lain> <lain> Huomenna aamulla pitäisi taas siihen, että on herätä, niin tota, täytyy katsoa. Kattoat että mitä. Toivottavasti ei mennä niin pahasti. Kyllä mä sanoin, että jos jompikumpi päästä paidan ottaa pois, se on parempi, että lahti. No, se, sekin on vähän, että millä asenteella se ottaa, että tiedätkö, niin. ol, olette nähnyt sen Full Mountain, eli tämä Housut pois leffa, niin siinähän tämmöiset, Juhani, tämmöiset hyvin sinun sinu ja minun samaistuttavat tämmöiset keski-ikäiset, pikkasen vähän masua ja muuta, niin tota, semmoiset niin. alkaa strippaa ja sehän toimii nehän saa hirveästi faneja, että tuota, rohkeasti paita pois vaan ja <laughs> sitten katsotaan, miten, miten, huomenna suu panna. Nyt pitää muuten oikeasti tässä vaiheessa laittaa iso ki kiitos eilisestä niin Teflon Brothers nimiselle orkesterille. Oli erittäin hauska tuota, niin keikka, tuli mieleen vaan tosta paita po pois päältä ottamisesta, mutta ei otettu kumpikaan eilen mun mielestä keikalla paitaa pois, mutta Teflon Brothersille terkkuja, jos kuuntelee. No sehän menee kyllä varmasti perille. Hei, nyt jottei tämä mene ihan totani, levi, levittelyksi tämä Joo. meidän homma, niin vielä kysymys tässä näin. Me spekuloidaan tässä Ari Valliinin kanssa tässä jaksossa mm. totani, jääkiekkoa. Niin Onko heittää tälle niin ihan lennosta, niin Ari Valliinille mitään kyssäri? Ari Valliinille? No mä voisin joku aiheisen keksiä. Ari on aika hyvä pelaa niin siis pitääkö tämä olla jääkikkoaihe, niin no, olla padella? Saat nyt kysyä Arilta, mä kysyn sen kohta tuossa, kun lopetetaan tämä puhelu, niin kysy nyt mitä haluat ja sit... no, no, mä voisin Arilta kysyä tämmöisen, että onko minulla ja Sägellä ikinä mitään palaa vastaan Arivalliin ja Hadehaate, koska Hade ja Ari on myös erittäin kova niin kaksikko. niin kysy tuommoinen. siis mä, me lähdetään Sägen haastaa, niin isosti, mutta viimeksi tuli dunkku ihan 3-0 mun mielestä hävitti. Noni, niin, noni. Arille iso käsi sitten. Okei, ja CV sitten, sä kuitenkin tiedät niin, varmaan, että Ario on voittanut kuusi no. Suomen mestaruutta ja yhden Ruottin mestaruuden ja sitten parit pronssit ja muut päälle, niin, onko tota, niin haluatko nyt kysästä jotain? Mä välitän sen tiedon sitten sulle. Joo, mä mä, niin. mä, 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 mä... mä, voin, vaikka kysyä vaikka Niin kysymyksiä. Kysy Parskalta, että tota, että totta toivooko, että Tappara Ilves olisi Tampereen finaali kaksikko. Ja Hyvä, no, kumpi kysymys. Voit. Hyvä kysymys. Oli kyllä. No mitä, Seve, mitä sä toivot? Tässä on nyt neljä joukkuetta vielä jäljellä eilisessä ottelussa. Tota, niin, hi, ja hifki hi, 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 hi. jäi aika, niin ja niinku, aika ja pahasti jalkoihin, mutta onko se nyt täysin ihan pelsu, pelsu Ni, Joo, totta kai mä kuitenkin niin kuin Lahteen toivon, toivo sitä, että tota, ne voittaa voittaisi. Tota. Ja, ja ehkä sitten kyllä mä ehkä jotenkin salaa, että IFK peli olisi vielä, olisi sekin toisikin. Hifki sai viimeisessä tuossa eilisessä pelissä kahteen erään kolme laukausta <tos> <tos> maalia kohti. Sitten. Ei ollut ihan, ei ollut mm. ihan, niin kuin, ei lähdetty haastaa. Ei, mutta se oli vain yksi voitto sitten kuitenkin, että katsotaan, katsotaan. Joo, mutta. Vaikeeta on. Ja vaikka et multa kysynytkään, niin tappara finaali Konnalle kannu, eikä me mennä julkkaan. Konnalle kannu. Kyllä me mennään Vai? ja sinne, tota, sinne me sitten mennään paikan päälle tekemään live-lähetystä todennäköisesti. Niin Mutta hei, on. me jatketaan tässä Ari Vallinin kanssa, joka ko, tota, niin, on tässä mulla studiossa niin kuin leikisti jo nyt, vaikka ei oikeasti vielä olekaan. Niin, <coughs> <coughs> niin, niin, tota, me hei. jatketaan Arskan kanssa lätkästä spekuloimista ja kultamitalle, kultamitaleita. Se lupasi tuoda tähän mukaan, niin tota, hänen kultamitaleiden Totta, ne silittelyä tässä. Niin, Juha, jatkakaa. mä lupaan, sulle yhden, niin. yhden asian Ari Wallinista, Kun hän tulee sisälle, puhuu joo. puhelimeen. Että sä tiedät, Se. puhuu joo. varmasti puhelimeen. <laughs> Toi on ihan Hä? totta. Mutta hei, tehän haluatte kans, niin, tota, jotta teillä saatte, mä haluan antaa teille tämmöisen niin lähdön päivään. Mm -hmm. Siis vaikka nyt kello on tietenkin jo puoli päivä, mutta siis sinne hiihtolenkille, niin tästä saatte ihan varmasti tota vähän virtaa, niin kuunnelkaa tämä. <laughs> Se on kimeä. Arvaa, se mihin siinä. me mennään. Me mennään huukki. Joo, mä olin sitä sanomassa just, että älkää unohtuko tankkausta ja leviltä. Tähän löytyy huuk niin siellä. Mitä meinaat vetää, Juhani, ensin? Tota, 12 vinksiä niin... mediumilla, kaksi luisia medium ja ilman sellereiden tilalle kurkku. kurkku. Miten se vielä? vinkseillä vai tota, kenties burgerilla? Vai ripsillä? Mä otan, tota, mä Southwestern, niin siinä on vähän kaikkea, kaikkea 8 kahdeksan siipää kylkeäksi hyvin. Kyllä, kyllä lähtee, niin kuin kummelissa <laughs> sanottu. Hei, lähtekää menemään, hei. mä jatkan täältä Arskan kanssa. Hei, Juho, ja iso käsi äire. iso hyvä duuni. <laughs> Totta kai. Hyvä. Kiitos, kiitos. Tsemppiä sinulle. Kiitos, me. hei. Hyvä. Heippa. Moi Heippa. Moi. Heippa. Siellä pojat oli levillä. Tuliko semmoinen fiilis, että... <laughs> Oispa levillä. <laughs> <laughs> kyllä, kyllä. Tuota niin, pojat oli siellä ja, ja, niillä oli sitten myös sullekin kyssärit ja Juhanilla tietenkin aiheinen eli kun selvästi kirvelee häntä, kun ilmeisesti viimeksi tuli hänellä ja Säikkösen Mikolla, eli Säilykankaan Mikolla, sinulle ja hänelle, niin kirvelevä tappio, niin tota, kysymys oli siis sinulle, että tuota, mitä sä nyt kysykää, että onko heillä enää koskaan mitään palaa Sua ja Hadea vastaan? no tekis mieli sanoa, että todennäköisesti ei, mutta päivän kunto ratkaisee aina paljon, joten jos Hade on ollut valliksessa ja Anna Koossa laulamassa karaoke koko eilisen illan ja mulla on nilkka tulehdus, niin sitten, <laughs> sitten, <hiel> sitten voi pikku olla. Mutta kyllä se viimeksi oli se vähän ylijuoksu. Ei ehkä pojat pelannut parhaalla mahdollisella tavalla, mutta ehkä se ollaan Hadenkaa pelattu aika paljon Haata ja Jipen kanssa kyllä yhdessä, ja meillä jotenkin synkkää se, synkkää se, meidän peli kyllä aika, aika nätisti, että, että hän on vasuria maan oikealla, meillä on aika hyvin se keskusta tukossa siinä koko ajan niin lentopelissä, ja, ja tota, jotenkin me niin kuin osataan lukea niitä takalasi hakuja ja aika yhdessä sillä tavalla, että, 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 että Meillä on kyllä hyvä kemia löytynyt Haatajan kanssa, että, että, että vaikeita tulee olemaan, mutta, varmasti semmoinenkin päivä vielä joskus tulee, että voit ainakin pääsee lähelle. Voittoa mä en lupaa, kyllä pitää kaikki pistää peliin, jos me enää voittaa, mutta, mutta, lähelle voi päästä joskus tässä lähitulevaisuudessakin. Tuossa padelissa on jonkin verran niinku mun mielestä vähän samaa kuin, niinku pakkiparin toiminnassa. Että tota, mä, mä oon pari kertaa sun kanssa pelannut padelia sillä, että me ollaan yhdessä oltu pari. Ja kun mä oon pelannut padelia niinku tosi vähän, ja sä oot paljon enemmän, niin tota, siinä oli, mulla tuli heti semmoinen vähän sama kuin Junnuna, tota, kun pelasi Kukkolassen kanssa pakkiparina, ja Lasse oli silloinkin parempi kuin minä <laughs> edelleen on, <laughs> niin, tota, niin tota, sitten, että malin se, tiedätkö, se äänäs oman pään joka hoitaa niin kuin ne sieltä, kun se toinen ei ehi ja toinen pelasi, niin sun kanssa oli vähän sama tuossa padelissa, että sä pelasit semmoista noin niin kuin, kolme neljäsosa kenttää, ja mä otin sitten sieltä täältä silloin tällöin, kun sulle sattui se sopimaan, niin, niin, niin tota, mutta koetko, että myös hyvän pelaajan kanssa on vähän vastaavaa, että siinä pakki pari efektiä ja näin? Oh, kyllä, joo, se oppii, oppii, niin kuin lukeen, että, että, miten, toinen, miten toinen hakee palloa ja mitkä pallot on sille niin kuin haettavissa, ja, ja mitkä kannattaa itse hakea, ja koska kannattaa ottaa joku vaikea lyöntikin sitä ilmasta vai kannattaako se päästään läpi, että toinen pääsee, se tulee paremmin sille sitten kumminkin takalasin kautta tai jotain vastaavaa, niin kyllä siinä, se on aika tärkeä se padel, niin kuin se pelin luku siinä, että siinä sen pallon perässä ei hirveästi kannata juosta, se on satana myöhässä, että vähän niin kuin Gretzkikin sanoi aikana, että älä mene sinne missä kiekko on, vaan mene sinne missä tulee seuraavaksi, niin kyllä se padelissa aika hyvin myös kyllä pitää kutinsa, että sitä pitää sitä peliä lukea, että mikä on ne mikä on ne paikat, mihin se pallo voi seuraavaksi tulla? Lasien kautta tai suoraan? Joo, ja siis erittäin hankala aluksi ymmärtää se, kun sä lähdet kurottaa jotain niin tavallaan läpilyöntiä. Ensinnäkin, jos on vähänkään tennis tohostalta lähtee siihen, niin sitä läpilyöntiä tulee yritettyä ihan liikaa ensinnäkin itse, ja sitten toisekseen niin lähettyä juokseen siihen, kun voisi vaan venata ja tota, ottaa sitten pallon, kun sehän tulee se saatana lasista takaisin. Tuo oli aika semmoinen vaikea, vaikea asia hyväksyä ja ymmärtää siinä aluksi, mutta tuota, paskalaji kaikkinensa. <laughs> Mä tykkään. <laughs> on se hieno laji, mutta tuota, kun on paska jossain lajissa, niin sitten se lajikin harmittaa. Joo, se on aika, Siinä pitää kyllä, niin kuin golfi, sä oot joskus kanssa golfipalloa lyönyt, niin tota, se on aika, aika iso semmoisen kivan päivän ja ei niin kivan päivän ero, niin se on aika, se on aika iso, niin, niin tota, kyllä siinä kärsivällisyyttä myös parilissa tarvii, että, et sen rupeaa haltsamaan sen pelin samalla kuin se golfikin, niin, niin tota, se on myös semmoinen, että sieltä tulee kuivana kakkosen, jos vähänkin luulet itsestä, että tänään tämä rupeaa homma, nyt muuten mä tämän lajin, niin aika äkkiä se tiputus tulee sieltä. Tiedämme, tiedämme mistä puhutaan, mutta tuota, niin mennään takaisin jääkiekkoon, nimittäin Severi Lahtinen, tämän nuori Jyväskyläläinen taiteilija sielu, Juhamatti matti Aaltonen, tulee paljon mieleen hänestä, niin kysyn sulta, että miten Arska tuommoisena Ylöjärven taikurina, niin ootko sitä mieltä, että se Tampereenlainen finaali olisi niinku se juttu? No, tuossa mä runkosarjan lopussa sanoin sen äänen jossain lähetyksessäkin, että toivon, että kunhan ei Tappara ja Ilves ole kakkonen ja kolmonen siinä sarjassa, että ainakin he saavat mahkun omalla sitten työstämisellään siihen, että mm. finaali on mahdollinen. Ja nyt se on, nyt se on mahdollinen. Nyt se on sinänsä äh, mulle ihan sama, ketä siellä finaaleissa pelaa. Tietenkin lyhyempi matka mulle tästä Helsingistä lähtee tuohon Nuudikselle ja, ja Lahteen ajilee. Et sinänsä, mutta, mut se, että kyllähän se kiima, mikä siellä Tampereella oli, ja lähellä oli jo viime vuonna finaali, sitten tuli vaan muuan TP ja ylikäveli oikeastaan Ilveksestä, ja, ja ei Ilveksestä ollut vielä valmiiksi finaaleihin asti viime vuonna, niin, niin mä näkisin, että siellä nyt molemmat joukkueet on valmiita sinne ja siellä on aika paljon tehty panostuksia siihen, että tämä olisi, olisi toteutumassa, mutta kyllä siellä pitää vielä paljon pelata, pelata lätkää, että et Tappara tällä hetkellä johtaa 2-1, okei toi keskiviikon peli oli aika selkeästi Tappara, ei tarvinnut tota, sanotaan tokan erän alun jälkeen miettiä kumpi sen ottelun tulee voittaa, että et se oli selkeä homma, mutta tasaisia pelejä Lahdessa on Lahdessa ollut noin molemmat ensimmäiset pelit, maalin siellä, että et, tota, kaikki mahdollisuus on molemmilla joukkueilla IFKlla ja pelikaan siellä kaata joukkueet, mutta että parasta pitää pistää pöytään, mutta se olisi ihan nähdä, mikä se, se mikä se kiima siellä Tampereella olisi, en sano, että ketään muita vastaan ei olisi halli täynnä, mutta se on ihan varmasti niin kuin kahdessa minuutissa myyty loppuun jokainen finaali, mikä siellä tulee olemaan, jos tulee olemaan Tappara Ilves, niin, niin sinänsä se olisi ihan mahtava se kiima kyllä nähdä ja kokeekin siellä paikan päällä. Kyllä, no se me tullaan näkemään. Voitaisiin itse tästä nyt tämmöisellä aasisellalla mennäkin tähän ensimmäiseen sarjaan, eli Tappara Hifki. Ja tosiaan otetaan ihan ensimmäisenä, että tässä nyt oli näiden keikkajärjestelyjen ja muiden takia tämmöinen, että ensin nyt pelataankin kaksi peliä Helsingissä ja Lahessa, ja sitten kolme peliä Tampereella, eli että se tavallaan näiden niinku paremmin sijoittuneiden kotietu tietyllä tavalla säilyy. Mitä mieltä sä oot tosta systeemistä, että pelattiinkin tällä tavalla eikä sillä tavalla, että, että tota, sitten vuorotelle. No joo, siis no, se oli pakko tilanne, koska ei voinut taas niin paljon jättää väliä siihen puoliväleirien sarjojen jälkeen, että olisi odotettu, että siellä on pocellit ja, ja tota, tuiskut vetelee ja sitten aletaan kotona vasta pelaa, että ei, ei semmoista mahdollisuutta oikein mä en nähnyt, että on, että totta kai, kun tällä hetkellä tiedetään, mikä, missä tilanteessa Hartwell Arena on, ja oikeastaan kaikki isot pitää järjestää Nokia Arenalla, niin se on selkeä homma, että tämmöisiä päällekkäisyyksiä tulee, mutta se, että et kun varmasti tiedettiin niin jo, en tiedä, koska ne on varannut keikkaansa, Tuisku ja, ja tota Bocelli, mutta et, et niin kuin, jotenkin varmaan oli tiedossa, että ehkä pikku mahkuu, että siellä joku Tampereella tässä kohtaa pelaa, niin olisi sitä voinut vähän katsoa ja kysellä, kysellä myös niin kuin, niiden hallien suurkuluttajalta. Okay. Mutta tota, ei se mitään, siis tämmöistä systeemiä, tämmöistä systeemiä, oikeastaan Ruotsissahan oli silloin, kun mä vielä siellä pelasin aikanaan, niin en itse asiassa tiedä, mikä systeemi on, nyt, nyt siellä varmaan aloita, aloitetaan, kotona pelaalle, mutta silloin oli myös se, vaikka me otettiin Färjestarjan kanssa runkosarja, me aloitettiin joka sarja ensimmäinen vieraista. Okei. Okay. Et siellä aloitettiin vieraskoti, vieras ja sitten oli kaksi kotona, että se kotietu saatiin niin, vasta niin, viidenteen, niin. viidenteen, peliin. Et siellä oli myös semmoinen koitettu systeemi, että tasoittaa vähän, tasottaa vähän puntteja sieltä, niin kun. mutta tota, mut en mä, mä, veikkaan, että niin lopputuleman kannalta se on ihan sama, missä periaatteessa pelataan, et parempi joukkue että tuosta aina seitsemän sairaus menee jatkoon, että, et on pelattu sitten pelit tuolla tai täällä, koska kumminkin se viidenteen peliin se kotietu nyt säilyy näille, niin, näille, niin, näille, niin, näille koti, kotijoukkueille, et, et sinänsä, sinänsä niin en, en usko, että lopputuleman kannalta on, on, on mitään merkitystä. Kyllä, joo, ja siis ainut oikeastaan pelaajilta lähtenyt kritiikki, mitä on lukenut, niin että Jori Lehterä vähän kritisoi sitä, että kun niiden kahden pelin jälkeen oli niin pitkä tauko, että se oli sitten se, kun ne oli ensin perjantai, lauantai ja sitten vasta keskiviikkona, että kun nyt haluaisi pelata joka toinen päivä, että se, että siinä on niin kuin peräkkäisenä päivinä vai oliko ne peräkkäisenä, olihan ne peräkkäisenä päivänä, vai oliko ne ei, pe ei pelaa, pelaa. Niin, jo peräkkäisenä niin, päivänä niin, joo, siinä tuli niin, pikkua, niin ja, se... ja vielä pitempi tauko aloittaa niin. torstaina, tai kolmannen kolman, kolman, pelin pelaavat torstaina, että siinä tuli vielä pitempi tauko, kyllä, mutta, mutta onhan tuommoisia taukoja nyt liikassa kaudenkin aikana, juu, tot, juu, totta juu, kai, juu. Että, ja siinä, siinä pikkusen laski ehkä kierrokset molemmilta. me rupes ainakin toinen peli, tuolla itse, itse IFK tappara molemmissa paikan päällä kommentoimassa, niin Rupesi toka peli menee jo aika, aika tota, kireeksi. Oli aika paljon kalapaliikkeja siinä sitten vihdysten jälkeen ja maalirustoilla alkoi olla vähän torikokouksia. Niin ihan hyvä, että vähän laskettiin kierroksia. Ne ehkä ei, ei, pysy se tunnetaso liian kovana, että se keskittyminen menee sitten siihen kiekkoon eikä tyhmiin, tyhmi Mutta... No nyt mennään kyllä. Nyt mä oon täysin eri mieltä. Mä <hämmen> paljon vaan tunnetta ja verta ja hikeä ja tappeluita. Mutta, mutta joo, siis... Tota, pakko mennä tuohon vähän sen, että nyt tosiaan Tappara oli tässä kolmannessa pelissä niin suvereeni. Mieti Hifkillä kahteen erään kolme laukausta maalia kohti. Kolme laukausta maalia kohti. Ja sitten kolmas erä nyt oli vähän, niin miten sä näet, niin kuin, toki voitto, yksi voitto, siitä ei tullut yhtään enempää voittoa kuin tiukemman kappelin voitosta, mutta missä ne hifkin aseet? Pystyykö, koska koko kausihan puhuttu, että Tappara on suvereeni ja tulee menee finaali. Ja mäkin olisin julistanut mestariksikin varmaan tässä tämän kauan aikana 17 kertaa. Mutta, mutta siis hifkihan on parantanut koko ajan. Niin tota, mikä, mikä, on niinku, mitkä on ne aseet, millä hifki voi tuolta vielä nousta vai voiko se? No totta kai, niin kauan kuin on pelejä niin voi nousta. että et, et siinä itse ensimmäisen erään tappara tuli niin kovalla ryminällä siihen alkuun, että siinä tuli jopa pari ylivoima hyväkkäystä IFKlle, mistä ne olisi voinut tehdä maalin. Ja, ja tota, kun on huomannut, että pelejä on läheltä katsonut, kuinka paljon se maali merkitsee, miten yhden maalin merkitys niin henkisesti joukkueelle on näissä tiukoissa niin se on aivan valtava. niistä kun IFK on eilen taas alkuun vähän, vähän haavoittaa siinä niin kuin, niin kuin vastustajaa, olisi niistä tehnyt maalin, niin olisi voinut olla eri tarina. Ja mä en halua ikinä puhua näistä, että meillä puuttuu koimisto, meillä puuttuu, meillä Artti Dyykki on kunnossa, se nyt puuttuu, että se on löytänyt taas Dyykki sen niin mä en ikinä jaksa noihin, niin kuin aina pitäisi, joka meillekin tulee Twitterissä, sen, on no niin, ette voi nyt kertoa, ketä puuttuu. No te näette kokoonpanon, te itse näette, ketä puuttuu siellä, niin miksi meidän pitää mm. erikseen, kun ei sen taakse voi mikään joukkue mennä, kun sillä joukkueella pelataan, mitä sulla on jalkeilla. Kyllä, kyllä. ei sillä ole mitään niin kuin sinänsä. Varmasti lopputuloksen kannalta voi ollakin jotain merkitystä, jos hyviä pelaajia puuttuu, mutta se ei nyt, ei, sä et voi sille mitään. Sä et voi voivotella siitä, niin mä en ikinä jaksanut semmoista voivottelua niin kuin, niin kuin tuoda esiin tai kuunnella. Et Että noilla pelaajilla mennään, mit, mitä siellä on. Ja kyllä siellä tosiaan if, Ifkolla alkuun oli siihen niin kuin olisi ollut mahku vähän haavoittaa Tapparaa, se pelin kuva olisi voinut muuttua, mutta sitten kun Tappara sai siihen maalia ja sitten kun IFK kavesi yhteen kahteen, niin saman tien kolmeen yhteen tanustaisi tehdä sen maalin siinä, niin se, se mureni se joukkue vähän, vähän sitten IFK, sitten se olikin yhtä päätä, mutta Tappara tuli siihen alkuun kovaa, tuli erittäin kovalla, siellä jopa tuli niitä semmoisia vähän ylihyökkäämisen, ylikarvaamisen juttuja, missä se kysyi, että missä IFK on paikka on, niin kyllä se on se, mikä lukkoa vasta oli se maalinteon tehokkuus, erikoistilanteet, nyt eilen meni vähän, eilen meni vähän alivoimalla maaleja IFKlle, mutta se, ne no on pelannut kumminkin järjestää, nyt on ollut koko kauden oikeastaan kunnossa, niin AV, erittäin hyvä painestava AV, niin kun ne toimii, ja sitten se, se tehokkuus pysyy siinä hyökkäyspelissä, se maaliedusta pelaaminen, miten he Nuudiksella pelas ei päästänyt tappara oikein sen maali eteen, eteen niin kuin ihan liikoja. Niin tota, kyllä siellä aseita IFKlla on, mutta nyt pitää, nyt pitää niin kuin nollata tuo peli. Sama tapahtuu ö, kalpasarjassa. Oltiin kuudes peli tekemässä Kuopiossa. Ö, pelikanssilla oli silloin ratkaisun paikka, jos voinut viedä sen sarjan siellä jo, niin kalpa, kalpa niin kuin vei sitä peliä mielinmäärin. Kalpa oli niin paljon parempi siinä pelissä, että tota, ei oikein pelikanssilla ole mitään saumaa. Ne voitti sen pelin, ja kolme, kolme seit, seit, seitsemäs peli sitten Lahte, ja sieltä taas se oli selkeästi parempi, varsinkin niin kuin ensimmäisen, ehkä toka vähän. Niin, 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 se edes se pelillä ei ole mitään merkitystä. Mm, mm. Et se, se, pitää, ja se on välillä hyvä hävitäkin just sillä niin, hävisi, miten IFK ei hävisi. Hävitä ihan pystyy. Mm. Niin silloin se tulee se ehkä se pikkunen nöyryys takaisin ja se desperado pelaaminen, niin sitä voi olla joukkueillekin, vähän niin kuin etua, että se voi, voi tietää, että oltiin huonoja, meidän pitää parantaa, eikä semmoisella, että jää siihen koillis harhaan vähän, että, että no, pelattiin vähän tollain, niin kuin vähän tällä ihan ok voitettiin. ja voitettiin, niin sitten voi luulla, että kun vähän parannetaan, niin ehkä voitetaan sitten vielä enemmän. Mm. -hmm. Sillä on ruvetaan miettimään sitä, niin se voi, se voi muuttua nyt tuohon perjantain peliin. Kyllä, ja sitten tämäkin on itse asiassa näitäkin tarinoita on monesti nähty, että, että joku tähtipelaaja loukkaantuu, kun on niinku niin siitä sitten tavallaan se tulee monelle muulle, että okei, nyt on mun pakko vähän nostaa tasoa ja se hitsaa sitä joukkuetta vielä enemmän yhteen kuin joku tärkeä palanne, kun siellä on saatettu vähän ajatella, että no kyllä toi tekee pari maalia joka tapauksessa, niin sitten kun se tippuu pois, justi Saroksen Juusen kanssa tuossa viestiteltiin muutama päivä sitten, kun ne kävi Bostonista hakemassa 34 miljoonaa cap hitillä, kun sieltähän myytiin ensinnäkin kaikki ja sitten vielä kaikki muut tähdet, joita ei myyty, niin loukkaantui, niin niillä oli oikeasti niin kuin niin, AHL-porukka ja sitten Juuseval siitä sanoi, että, että heillä on nyt semmoinen, niinku, että kun se pieni toive on siellä, niin näillä kaikilla jätkillä on hirveä näyttöhalu nyt. Mm. Ja nälkä. Niin, niin tota, toki se nyt todennäköisesti ei tule ihan riittään playoff paikkaa mutta joka tapauksessa tuokin on hyvä esimerkki siitä, että... että tota, se monesti joku yksi kun tippuu, niin se vähän niin tulee, että okei nyt jätkät, voitetaan vaikka tälle, tai jos joku kapteeni vaikka loukkaantuu, niin oot varmaan itsekin ollut jossain semmoista, että okei, että nyt niin jätket voitetaan tolle, tolle tämä peli, ja, ja näette. Ei, se, ei se, sota välttämättä sitä yhtä miestä kaipaa tai kahtakaan. Ei, ja, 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 sitten pitää muistaa, että miten IFK, mitä nuoria sinne on noussut nyt, niin melkein parhaita oli taas eilenkin, ne mm. nuoret siinä, että et, tuota, tekivät maalit miehen, te, oliko teissä ja kaskamme maalit Oh, mun niin, joo, kyllä. niin tota, niin niin. Niin, niin ne, ne sieltä nousee kumminkin, että et, tota, Mikka tulee sen vähän tiloille sinne ja, ja muuta, että pelaavat erittäin hyviä. Ässillä, silloin kun Ässit voitti mestaruuden 2013, niin Steven Dixonihan tarvittiin myydä silloin, kun oli vähän Ässillä huonompi jakso. Ykkösenterin myytiin pois. Juu. Saatiin hirveet rahat siitä ja ajattelin, että no nyt Ässit niin luovuttaa ja meni ja voitti mestaruuden. Eikä hommannut siihen niin ykkösenterinä tilalle. Että et, tota, että... Että kyllä se, se, jotenkin se, jos mä oon kumminkin semmoisia joukkueissa, missä meillä on ollut hemmetty hyviä pelaajia ja ollut tosi kovia niin kuin liidereitä ja sitten kun niitä on ehkä huilautettu jossain runkosarjan lopussa, että on, on, tota, on otettu vähän reservistä miehiä ja yksi kenttä pois sinne, että varten huilautetaan, kuin joku peliruhka siinä, niin Silti ei se pelin taso niin kuin hirveästi, mm -hmm. kun on se, se rytmi on päällä ja kaikki pelaa hyvin kovalla itseluottamuksella, vaikka se tuli vähän eri kokoonpana tuli taas, niin voitetaan pelejä silti. Niin ei se, se on, totta kai sillä on merkitystä, mutta yllättävän pieni kumminkin niin loppuun peleissä, että, että tota, et vaikka sitä joku, joku pelaa tippuu, semmoinen ymmärrys kaksi kenttää lähtee pois, niin totta kai se vaikuttaa niin, selvä niin, niin, totta, kai, totta kai. Ja näissäkin on sitten, että tietynlaiset persoonat ei ole, tai pelaajat ei ole välttämättä sitä kuitenkaan, että jos tuolta Edmontonilta otetaan Conor McDavid pois, niin, niin Kyllä se on ehkä jo sitten semmoinen pelaaja, kun on noin niin kuin älyttömästä yksilöstä kyse. Tai sitten jostain tosi kovasta liideristä niin kopissa, niin kyllä se voi sitten olla, että se näkyy, näkyy siellä, mutta... Tota Toisinaan myös se voi vahvistaa. Niin, ja ajattelin, kun puhuttiin just näistä, näistä maalivahdista, puhuttiin Jatkolasta, mm -hmm. Meriläisestä, Taposesta. Oliko kukaan niistä ykkösveskarin lähteessä kauteen? Ei. Niin, niin ja, minkä, ja nyt ne oli parhaimpia veskareita koko sarjassa. Kyllä, kyllä. Eli kyllä tämmöistä vaan niin tapahtuu, että kyllä siellä, kyllä siellä niin kuin reservissäkin aina voimaa on. Joo, just näin, just näin. Hei, mennään seuraavaan sarjaan, eli ilves Ilvespelikanssa. No, niin, niin. Eli tätä nauhoittaessa pelejä on pelattu vasta kaksi ja ottelusarja on yksi yksi, mutta kun tämä tulee ulos, eli huomenna aamulla, niin siellä on jommalla kummalla joukkoilla kaksi voittoa. Ja mä, mun mielestä tämä on, niinku, vaikka mä en nyt halua silleen julistaa tuota tapparaa edelleenkään ihan kuin niinku saletisti jatkoon tuosta, mutta onhan se edelleen, niin kuin jos vedonlyöntikertoimia katsoo, niin on se nyt ennakkosuosikki siinä, ja jos se seuraava peli voittaa, niin ollaan 3-1 tilanteessa, mutta siis se, että tämä on mun mielestä etukäteen tasaisempi. Ilves ei ole, vaikka se oli hyvin lähellä voittaa runkosarjan, että se ero tapran kanssa ei ollut mikään massiivinen, mutta jotenkin mun mielestä silti on niinku haavoittuvaisempi joukkue. joukkue ja peli kanssa sitten taas Hölöniemelän johdolla, niin aika maagisen kauan hekin pelannut vähän ehkä yläkanttiin ajatellen, mutta että on tuossa on mielenkiintoinen, mielenkiintoinen tilanne päällä. On kyllä, on kyllä. Tässä on maalin ollut siellä Lahdessa. Okei, peli on koko kevään ja kauden, on ollut, ollut vierassa kovempi. että he on pelannut kotona semmoista erittäin liikkuvaa lätkää. Ehkä pikkusen ilves hidasti peliä tuossa, ettei ihan niin räiskyvää peliä ollut, mitä peli kanssa kalpasarja. Et siellä mentiin aika, eikä, meinattu, vaan siellä oli niin vauhtia. Mutta siellä on kumminkin semmoisia taktisia yksilöitä, taktinen, erilainen taktinen penkillä valmennustroikka nelikko siellä, mikä, mikä, varmasti haluaa, että ei, ei ihan semmoiseen pelikaan vauhtipeli lähetäkään, siksi Ilves vähän hidastelee siellä peliä ja tekee sen niin kuin omalla tavallaan. Ja, ja tota, Mutta kyllä toi, toi, sarja on tasainen, kyllä sanon, että et tota toi, mikä tässä nyt tulee ulos, kun me tullaan ulos tämän kanssa, niin eilinen peli, niin näyttää vähän suuntaa, että miten se pelikaan, se tuleeko sinne samalla, mitä tapahtuu nyt IFK, kun muutettiin muutettiin pelit tuonne Tampereelle, että tuli oikeastaan isä pojat peli siitä, siitä hommasta, että mitä tapahtuu nyt tuon pelikaan Silvessarjan kanssa, et se on, se on kiva, nähdä, kiva nähdä nyt tänä illalla tuo matsi, että mitä siellä tapahtuu niinku siinä, että onko muuttuuko se pelin luonne. Mites tuota sitten, niin ketä sä nostat? No, nosta ensin, niinku, no tietenkin pelikanssilla tämä ulkomaalaisketju on, on niinku äärimmäisen tärkeässä roolissa ja maalivahti, Vartosakki siellä, mutta ketä, ketä sun mielestä on niin noussut, noussut, pelikanssilla semmoiseksi tärkeiksi palasiksi? No kyllä, pakko toi sanoa, että sanotaan Jasekista ja Kelleheristä varmasti odottikin, Brygmanin teki kaudella maaleja, mutta en odottanut, että noin kova niin, kuin, niin kuin se maaliedusta peli, se aina niin kuin tuplaantuu, ellei triplaan noissa playoffeissa, mm. ne on vaikea päästä, sinne on tosi inhottava mennä, mutta pitää, että en nyt ihan vielä Savinaisen vellun tasolle nostaa Brygmania, mutta on kyllä erittäin hyvä ja käyttää koko hy hyväkseen. Ja kumminkin pienessä tilasta löytää kiekkoja siis siinä maalides. että Brygman on ollut kyllä tosi hyvä. Ja on tietenkin mielenkiintoinen toi erosen <coughs> ero tilanne, että, että ekassa välierässä ei pelannut ollenkaan ja taisi toisessa välierässä ilmeisesti vastaan sitten pelata muutamia minuutteja ylivoimia lähinnä kolmannen serästä en no pelata ollenkaan. Että, ja se on kumminkin niin kova liideri eronen taas tuo pelikans takalinjoilla, että että pystyykö jo pelaamaan normaalia minuutteja vai miten jatkuu niinku se systeemi. Et se on kuitenkin iso palanen puolustusta. Mutta mut kyllä tuossa nuo nimet, mitä nostelit, niin kyllähän siinä on. Ja sitten pitää, pitää kumminkin sanoa se Kangasniemi. Kyllähän se on semmoinen kaveri, mikä niinku, no, hai se ja lows voi olla, että niinku, ettei näy jätkää niinku pelissä ollenkaan hirveästi, jos varsinkaan oma joukku ei kiekonkaan pelaa. Mutta aina kun se jätkä saa kiekon, niin kuin sanotaan, punaisesta sinne hyökkäyssuuntaan, sinne päin johonkin, niin sillä on kyllä myös sellainen tietokone päässä, mikä raksuttaa ja pystyy niin postimerkin päällä kääntyyle ja samalla tietää, jos se tekee jonkun harhautuksen, mitä hän seuraavassa kiekonkaan tekee. Niin kuin, ja se, niin kuin se on valmiina jo päässä että, ja oikea aja, ajatus niissä syötöissä. Että, et kyllä se Kangasniemi tossa, oli näkyvässä roolissa taas, kun pelikaan sen ensimmäisen vuoton otti tuossa noin, että, että Kangasniemi pakko nostaa myös niin semmoisena valon pilkahduksena sieltä. Käydään vielä nopeasti läpi tässä tämä Emeli Suomen loukkaantumiseen johtanut tilanne, jossa tota varmasti tunteet kuumu, kun nopeasti tilanne tapahtui. Niin mitä mieltä olit, kun Kurinpita-delegaatio ei langettanut siitä pelikieltoa? Mikä on sun mielipide tuohon tilanteeseen? Ö, no joo, siis kyllä mä vähän samoin linnoksen näkyy, että jotenkin se, se Emeli Suomen jalkapettä alta, ja se kaatuu niin kuin ennen, niin silloin sitten tulee voimakkaampi sitä työnnöstä, mikä nyt mm. se varmasti ei olisi lentänyt sillä sinne päätyyn, pakki tulee selästä, kun hänkin on muutaman tuommoisen tuuppauksen ja taklaamisen ottanut selkäpuolelta vastaan. Mm. Eikä, mitenkään niin kuin mun mielestä ei mitään niin sillä ei ollut työntämässä kaveria, mm. että mm. nyt, nyt loppuu toi peli tohon noin. Vaan se johtui siitä, että vähän he orjahti Emeli, meni vähän polville, niin silloin se vauhti vaan jatkui siitä samalla, kun peni työnsi, että, et noin pahoja tilanteita, mä en haluaisi olla siellä siellä delegaatiossa päättämässä näistä, koska toinen voi loukkaantua vakavastikin tämmöisessä tilanteessa, mutta pitää muistaa, että tuolla tämä on kumminkin kontaktilaji, se tapahtuu kaiken näköistä, niin ehkä se tässä kohtaa on mennyt oikein, että näkyy, että Suomekin olisi, olisi niin kuin tänään kokoonpanossa takaisin, ainakin on ilmoitettu näin, niin mikä on ihan mahtava homma. homma no, totta kai. Niin kuin, varmasti myös pelikaan sille se, että, että ja Ben Bladille että näkee, että ei tapahtunut mitään vakavaa, ja tietenkin minkälainen johtaja hän on tuo Ilveksessä, niin hienoa, että hän on pelissä mukana. Ainakin kokoonpanossa, illa nähdään pelaako. Niin, vai tekeekö Lasse Kukkoset? Niin, ja tämmöisiä on nähty tänäkin vuonna, että muistaakseni oli just, just IFK Lukkosarjassa, niin oliko siellä... Repo oli kokoonpanossa siihen asti, kunnes alkuverettely alkoi ja sielläkin Repo ei näkynytkään pelissä. eli, eli, eli siellä vähän, semmoista henkistä peliä pelin sisällä. Kyllä, kyllä, kyllä. kyllä. Joo, itse olen ihan samaa mieltä tuosta tilanteesta, että ei se, se tapahtui niin nopeasti ja, ja, siinä Suomella lähti tasapaino, niin ei se mitään, mutta kyllä mä ymmärrän sen, että siinä tilanteessa varmasti on sitten niin Ilves-leirissäkin nostanut tunteita ja, ja tota, siellä muun muassa varmasti Tommi Tikka käynyt, käynyt se arkkusa avaamassa ja tota, näin päin pois, mutta tota, Mutta kun mä, siis mua välillä niin kuin, ei nyt säälitä tuomarit, mutta kyllä ne joutuu kovia päätöksiä tekeen Tuo. Ja nyt, nyt, no nyt, onneksi tietenkin isojen rangaistuksen videot on käytössä tuomarilla tuolla, mutta kun tuommoisia tilanteita pitäisi ratkaista siellä paljalla silmällä, samalla kun väistät jotain muuta pelaajaa jäällä, ja mm. sivusilmällä pitää katsoa, että tuo maalin takana joku menee päällä laitaa, niin mitä mä teen, heitänkö pihalle vai kaatuko se, tippuko vähän, kun mekin jouduttiin hidastusta katsoa monta kertaa, että et, muuttuuko se tasapaino siinä jo, niin mi miten sä tuommoisen päätöksen, mä toivoisin sinne katsomoon, niin kun, että antakaa arvostus miten ne näkee tuo peleissä, jotain, mä en pysty niin Siis se on vaikeaa tämä homma ja kuinka nopeita tilanteita nykyään tulee, mikä vauhti siellä pelissä on, niin pitää kyllä tuomari nostaa hattua, että, että saa edes jotain siellä oikein. No, on, no, no, ja jälleen kerran nostaa on nostanut tälläkin kaudella aikaisemminkin viime, viime keväänä Lasse Kukkosen kanssa puhuttiin tästä ja nostettiin muun muassa esille se, että, että juniori jääkiekkouluun pitäisi tulla osaksi sitä harrastusta, pitäisi tulla, että sulla on tuomarivuoroja, jolloin sitten niin kuin, kun tuntuu, että pelaajat ja valmentajatkin huutaa, totta kai yleensä huutaa tuomaria nuijaksi ja muuta kaikkea mahdollista, mutta siis se, että kun se tulee myös sieltä ja junioripeleissäkin, tiedätkö, Kyllä. ne on harrastajia ne tuomarit, niin siellä, siellä, siellä sitä, niin se, no. että se, se tota, ymmärrys siitä tuomaroinnin vaikeudesta ja se, että nekin on ihmisiä jotka tekee virheitä, että jos, ja olen nähnyt, niin kuin sanoin viime vuonnakin sen, että, että, kun itse tuolla alasarjoissa pelannut, ja siellä tietääkö niin pelataan mukaan niin tosissaan, mutta jos se pelintaso on on harrastetasoa tai jotain niinku semiammattilaista, niin et se voi odottaa, että ne tuomaritkaan on niin superammattilaisia sit siinä, että ja siellä huuetaan niille tuomareille joku nuori jätkä, saatana tullut sinne Sinne, tota, niin, niin, <laughs> niin se, se, on välillä ollut aivan järjetöntä kuulla ja voin myötä, siis, että itsekin on tullut tuomarille joskus niin kun, tie, kun kokenut vääryyttä, niin huettua, että mitä helvettiä ja näin, mutta siis se on, se on vaan niin tyhmää, koska, koska tota pääsääntöisesti tilanne on kuitenkin se, että ne yrittää parhaansa ja tekee ratkaisut sen perusteella, mikä, mikä tota heidän niinku paras tietämys siinä on. Joo, ja itsekin muistaa, kun heti, heti hyppäsin, originaalisjoukkueeseen, joka ikämiessarjaa täällä Helsingin tai onko se nyt uudemmaa sitten ikämiessarjaa. Nyt meillä pari vuotta ollut on koronan takia, ei ole sarjaa ollut, että vähän joukkueet tipahteli sen, sen, takia sitä pois, mutta kun tulin suoraan oikeastaan niin kuin oli kesän reenannut ja sitten syksyllä päätin, että en lähde Osvenska, niin pelaa ja lopetan kiekkuurani tähän ja hyppäsin sitten ne originaalisiin ikämiespeleihin, niin sielläkin mä heti jossain, joku, joku koukku tuli, joka oli ihan selvä koukku ja tuli mulle, niin Mä menin tuomariin heti, että eikö sä voi ottaa tota pois. Sitten sanoin vaan, että arskaa, että mä oon tullut pitkän työpäivän jälkeen tänne ajoin. En mä saa rahaa tässä, että en mä nyt kaikkea. Sitten mä täysin itsekin, että no joo, selvä homma, että <laughs> <But> <laughs> to... annetaan olla. Niin, mutta toi on se, mitä niinku moni ei siinä tilanteessa tajua ja siis pitäisi tajuta nimenomaan. Niin, kun sitä että... peliä ei olisi ilman sitä tuomariin. Niin Kunhan tämän... joku vaikka tulee seisoo no, sinne raitapaidan kanssa, kyllä, niin se peli pystytään pelaamaan. Kyllä, kyllä. <laughs> Joo, mutta siis no, tuomareille kunniaa jälleen, kerran, jälleen kerran. Hei, tota, me aletaan olla yhtä osiota vaille valmiita. Kyllä me tässä taas vaikka sanoin, että puoli tuntia menee, niin kohta on tunti jauhettu, mutta tota, liikatietäjä löytyy liika-appistä. Eli tämmöinen kilpailu, käykää kaikki kuulijat lataamassa. Ari Vallin, todennäköisesti mä vähän toivon jopa, että kun nyt kun mä sulle täältä heitän näitä kyssäreitä, niin sä oot jossain näistä niinku aiheena, koska säkin oot näitä playereita pelannut ja muutenkin pelannut perkeleesti ja voittanut ja kaikkea ja on ennätyksiä sun muita, niin, niin, niin tota, toivotaan. Mä kysyn sulta muutama ja katsotaan, onko yhtään kartalla, että, että tota, missä mennään, missä mennään, ootas tuolta lähtee. Viikko neljä on jo menossa. Ja täällähän tosiaan saa tämmöisen lempinimeen, kun kirjautuu tänne appiin, niin mun, mun lempinimi on Noheva kuuluttaja Vitoinen. <tuhu> Oikein sopiva. <tuhu> Mutta noin, ensimmäinen kysymys Ari, ootko valmis? Kyllä. Montako yli sadan jäähyminuutin liikakautta Markus Kankan perällä on? Niiden liikakausia on hotolla aika paljon keksin tuon kanki. Onko se edes kanki? On oh, kanki, hodo. Molemmat, molemmat menee. <laughs> Ruvesin miettiä, että tinkään, joo, joo, ihan kyllä. puskista. Mutta tuota, joo, ei mennyt onneksi väärin se. Montako yli sadan minuutin? Mä sanon, että kuusi. Arivan liimastaa kuusi. Niin tässä oli nämä vaihtoehdot tosiaan kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, mutta mä tein sulle vaikeammaksi. Okay. No niin. Kertonut. Ja kuusi. Ari sinun vastauksesi oli väärin. Ai, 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 ai. Montako oli? Ei tässä kerrota. Aha, ei sanota oikeeta. Okei, okay, niin pitää ei. mennä sitten kattoon Interwebin ihmisestä maailmasta. No kyllä näin on. Menkää kuulijat tuota, vastaan. Sekin on ihan hyvä, että me ei paljasteta muuta kuin oikeat vastaukset. No niin, toinen, mä kysyn sulta kolme näitä, ettei kaikkia paljasteta. Joo, ja älä sano, jos se on vaihto, älä sano, anna siitä, jos mä tarvin apua, niin anna sit vasta vaihtoa. Okei, okay, okei. Okay. Kaksi pelaajaa on tehnyt playoffs maalin yhdeksän sekunnin pelin jälkeen. Kuka teki sen ensimmäisenä? Ai ai, tulipa hiljainen hetki. Oh, joo, sitähän olisi pitänyt semmoinen tit, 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 tit tii, semmoinen musiikki löytää, mutta ei ollut. Tuli heti mieleen Kalle Saast, että onko se vaihtoehtona siellä? Ei, ei ole, ole Kalle. Sitten ei, ole tuota, sitten sanota Kalle. No mä annan nämä vaihtoehtoja. Anna nyt, niin, joo, nyt on nyt Eli täällä löytyy Summasen Rami. Yes. Ketola Vellu, Johans. Steve Caria ja Mikael Pyyhtiä. Mikael, Mikael... Pyyhtiä, niin, sanotaan Mikael... vastaukseksi. Niin, eli Mikael Pyyhtiä on tehnyt ensimmäisenä. Ai ensin, niin kuin kaksi oli aina pyyhtiä, joo, kyllä, kyllä, nythän mä menisin, nyt aika... menisin lanka. lankaa. No otetaan sitten, tota, vielä, Vellu oli ja sitten oli... Raimo Summanen ja Steve Carrea. Sanotaan sitten Stevie Boy. Stevie. Ari vastaa Steve. Ari vastasi väärin. Tosi kiekko tietää. Mä olisin sanonut, että kyllä se on ollut kato vellu. Onko vellu sitten? No, no niin, otetaan on. vielä viimeinen, viimeinen kysymys. Silloin pelastiin avoimia ovia silloin aikana. Se voi olla. Nimenomaan, nimenomaan. Kuinka suuri osa semifinaaliotteluista on päättynyt kotivoittoon ennen vuotta 2023? Eli kuinka monta o suuri osa semifinaaliotteluista, eli näitä välieriä pelataan, niin kuinka moni niistä päättyy kotivoittoon ja prosenttilukua kysytään? Ja ei puhuta sarjasta, vaan yhdestä pelistä. Yksittäisistä otteluista. Yes, sanotaan, että 71 prosenttia. Mikä, no. mikä on vaihtoehdot? No niin, eli vaihtoehdot oli 53,1, 57,8, 62,2 ja 66,3. Eli vastaat varmaan tuo iso. 66, ensis. joo. Se on muuten väärin, kun se Vast, vähemmän... Joo, vastauksessa oli väärin. Ei, Ari, ei. Sä, sä et kovin hyvä tietäjä. Aika vaikea. No, mutta otetaan vielä yksi, koska no. täällä on nyt näitä 95 legendoja, niin tuota, kuka on ainoa pelaaja, joka on tehnyt viisi maalia yhdessä playoffs ottelussa Ainoa pelaaja. Ville Peltonen, kuka voi Jere Lehtinen vai Jutilan Timppa? No tämän minä tiedän. Hyvä, että tuli. Se on Jere Jermu Lehtinen-Torakka. Vastaa Jere Lähtinen. Vastauksesi oli oikein Ari Valliin. Olette niin huono kuva tästä kiertotiedeksenä. Kyllä, kyllä. Hei, Arska. Suuren suuret kiitokset, että pääsit vieraaksi. Terveiset vielä sinne Leville. Toivottavasti pojat tulevat ehjänä takaisin. Ja Severi pääsee sitten valmistautuu seuraavaan kauteen, joka on sitten jupissahan se jatkuu. Otetaan vielä nopeasti. Mun piti kysyä siinä, mutta sitten aiheet meni. Niin tota, mitä mieltä tästä nuoresta sielusta, eli Severi Lahtisesta, niin pelaajana? No, taito on mieletön, luistelu on mieletön liuku ja sitten se pelikäsitys. Ja nyt kun mä, mä toivon, että kun nyt Severi näki, millä tasolla hän pystyy pelaamaan, kun lyö niin kuin kaikki likoon ja pelaa joukkueelle ja ja ymmärtää, että valmentajat ei ole häntä vastaan, vaan puolesta, että he haluavat hänestä koulia oikein kunnon kansainvälisen tason kiekkotaiturin, niin toivottavasti toinen siivittää, että se kausi lähtisi heti käyntiin silloin, niin kun se loppu meidän oli selkeästi Jypin paras pelaaja sen viimeisen pari kuukautta, kolme kuukautta, mitä siinä nyt oli, en muista, koska se lento alkoi, mutta oli niin ihan mieletön katsoa Severin niitä, niitä kiemuroita. Nyt se tekee ne, kun se tekee ne oikeaan paikkaan eikä väärään paikkaan, eikä se menetellytkään niitä kiekkoja. Ai, että kun oli silmiä hiveli. Kun siellä on semmoisiakin pelejä, missä tehdään vähän väärässä paikassa tehty joskus niitä juttuja, mikä sitten kostautuu vähän omassa päässä, niin, niin nyt, nyt, oli semmoista peliä, mitä on kyllä on mieletön katsoa ja, ja, varmasti Jyväskylän halliin, jos Severi tollain pelaa, niin se on aina plus 2-300 katsoja, kun tulee katsoa pelkästään Severi. No se oli hieno puheenvuoro Severin puolesta, ja kyllähän me toivotaan ja uskotaan, että mies sieltä niin sanotusti puhkea kukkaan lopullisesti viimeistään ensi kaudella. Me puhetaan nyt tästä kämpille päin, pannaan tuosta ja ei muuta kuin ensi viikolla jatketaan. Kiitos Ari. Kiitos. Joo, Juhani aina sanoi, että tähän autron päälle saa puhua, niin puhutaan Niin me tuota, niin meinatko lähteä, tuota, niin milloin on seuraava selostusvuoro, eli asiantuntijavuoro? Eli perjantai Tappara, eli tänään kun kuuntelee kuulee, tänään Tappara Iosko, Nokia Areenalla. Ja mikä mua jännittää se, että onko Juhanilla joka päivä levillä eri pelipaita. Nyt ollenkin Jormakan paitaa oli tuohon alkureissuun, niin onko Juhanilla joka päivä eri pelipaita päällä? Itse asiassa jos puhuttiin tästä, että on, koska tota, siis Ariha ei kuullut tätä, kun mä otin puhelun, niin niin, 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 on pojilla on eri pelipaitoja. Okei, okay. no toi no. voi leikata pois, kista, kun mä... Ei, leikata. Se hei, ja. Kiitos. hei. hei. hei.